Böö. Nyt ajellaan ihan vaan pari päivää tällaisella uudella Hyundai Ioniq 5N:llä, eli tää on vähän tällainen tuuheempi sähköauto. Ja sitten tässä on tällaisia, miten sanois, polttomoottoriauto-ominaisuuksia tuotu tähän, ja se tekee tästä autosta vähän semmoisen ristiriitaisen, mutta ehkä myöskin korealaiseen tapaan aika hauskan. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Mutta katsotaan ensin vähän tätä autoa ulkopuolelta. Ja no ensimmäiseen tähän tietysti kiinnittää huomioon tähän hienoon siniseen väriin, joka on tyypillinen näille N-sarjan Hyundai-autoille ja sopii kyllä todella hyvin tähän autoon. Ja on tullut paljon kehuja tästä. Varsinkin tämä niinku mattapinta tässä, niin se vaan niinku istuu tähän kun nenäpäähän. No sittenhän tässä on tehty vähän joka puolelle autoa tuollaisia pieniä kosmeettisia muutoksia. Puskurit on ihan erilaiset. Edessäkin on niinku muutettu sitä puskuria vähän aggressiivisemmaksi. Siellä on vähän sellaista punaista somistetta. Se on saatu vähän sellaista aksenttiväriä sinne. Takana myös takapuskuri on erilainen. Siellä on semmonen sumuvalo, vähän niinku kisahenkinen sumuvalo siinä keskellä autoa, ja sitten itse asiassa pikselikuvioita on sinne puskureihinkin laitettu, ja samaten sitten kylkilistat tai noin helmat on sitten muutettu vähän taas. Saatu tätä autoa selvästi niinku leveämmän näköiseksi. Mä oon koittanut katsoa, että onko tätä peltejä muutettu siitä vakiosta, mutta mun mielestä niitä ei ole. Et ne on vaan noin pyörän kaaren levikkeet, jotka on ehkä vähän leveämmät, ja sitten varsinkin tuolla takana, niin siellä on tossa pienet ilma-aukot, mistä ilma pääsee paremmin virtaamaan sinne pyöräkoteloon ja ehkä jarruille. Ja takaikkunalla on myös aivan valtavan kokoinen spoileri, paljon isompi kuin vakiossa, ja vanteet on tietysti 21-tuumaset, että varmasti kyllä kumia on mahdollisimman vähän, että ajettavuus on hyvinkin säpäkkä. Joo, mä ajelen nyt tässä hiekkatietä, ajelen tosi hitaasti, kun mä en halua, että tää pölyyntyisi tai tulisi mitään kiveniskuja. Että talvella sitten voidaan ajaa tätä tietä, kun lunta niin kovempaa, mutta nyt mennään ihan hissun kissun. Kuulette varmaan ton pienen moottorin murinan tuolta, ja se ehkä tekee nyt tästä autolla sisällä olemisesta, kyllä se kuuluu myöskin tonne ulos, että ei se, mä luulin että se on vaan sisällä, mutta sen saa myös tonne ulos, ja se on vähän niinku kaksijakoinen juttu, kun kuitenkin tietää, että se on keinotekoinen, niin sit se tuntuu tosi epäaidolle. Kuitenkin se on rakennettu todella hienosti, eli se kyllä vastaa tosi hienosti tämän virtuaalisen vaihdelaatikon kanssa oikein polttomoottoriauton ominaisuuksia. Täällä on 8-pykäläinen vaihteisto, jota voidaan vaihdella näillä ratin läpysköillä. Me voidaan tästä näin vaihdella näitä vaihteita, ja jos on liian iso vaihde ja yrität lähteä kiihdyttämään, niin sehän vaan puutuu se auto, se vaan hitaasti lähtee. Sitten kun vaihdat pari pykälää pienemmälle, niin sitten se toimii ihan niin kuin polttomoottoriauto. Ja sitten se paukuttelee pakoputkessa, kun nostat nopeasti kaasun ylös, niin palamaton polttoaine paukkuu siellä kuumassa pakosarjassa, ja välillä tulee ihan katsottua peileihin, että näkyykö siellä jotain liekkejä tuolla takana, mutta ei ole vielä näkynyt. Mutta se on aika aidon tuntunen se ääni, koska nämä kaiuttimet on laitettu, yksi on tuolla niinku Frankin tilalla, eli tässä ei ole Frankia, ja toinen on sitten jossain tuolla takakontin lattian alla, että se kyllä tulee niinku auton ulkopuolelta se ääni, ja se kuulostaa sitten täällä autossa sisällä. Snack, crackle, pop tuolta takaa, niin se kyllä kuulostaa todella aidolle. Ja kyllä nämä moottoriäänetkin pääosin, silloin kun on niin kuin dynaamista ajamista, että se kierrosluku vaihtelee koko ajan. Mutta silloin kun se on
pidät jonkun kierrosluvun vakiona, niin silloin se on jotenkin epäaidoimmillaan se ääni. Nyt tästä videosta kyllä tulee aika pitkälle tällainen fiilispohjainen ja ehkä noihin teknisiin yksityiskohtiin mennään vähemmän, mutta nyt oli tää 2 päivää aikaa ja tulee nyt sitten tällainen video. Katsotaan sitten talvella uudestaan. Ja sitten noissa vaihtoissakin, niin en mä tiedä antaako se mukaan jotain, ei se vähän välikaasua, mutta vähän tolleen kurluttaa toi. Toivottavasti nuo äänet kuuluu teille, mutta ne on kyllä tällaisessa dynaamisessa ajamisessa niin aika aidot. Ja todella hyvin niin kun vastaa just sitä ajotilannetta, missä kulloinkin ollaan. Mutta on jotenkin niin kuin hauska juttu, että ensin on ollut autot, joissa on ääni, sitten on tullut videopelit, joissa on koetettu imitoida mahdollisimman aidosti niitä autojen ääniä, päästy tosi realistisiin fiiliksiin ja ääniin. Ja nyt sitten kun on tullut sähköautot, niin nyt se pelimaailma on tuotu tänne autoon. Et jotenkin tää on niin kuin, tätä sähköauton helppoa ajamista on nyt vaikeutettu tällaisilla pelillisillä toimenpiteillä, että on saatu tästä ehkä varmasti niinku enemmän tämmönen vangitsevampi tästä autoilukokemuksesta, ja sitä en kyllä pysty väittämään. Kyllä tässä niinku jää jotenkin jonkunlaiseen koukkuun tämän äänen kanssa. Vaikka tässä on nyt tätä äänihommelia, niin ne saa sitten yhdellä napin painalluksella pois. Tai tässä on nyt useampikin näitä äänimaailmoja, että toi polttomoottoriääni on mun mielestä realistisin. Sitten on sellaisia vähän suihkumoottorihävittäjän ääniä. Mut sitten tää ajettavuus, niin tää on kyllä huikee. Ehkä noi aikaisemmat performance-sähköautot, mitä mä oon kokeillut, no ei Taycani kyllä menee tähän samaan sarjaan. Ja ehkä Kia EV6 GT, mutta tää on niinku semmonen työkalu. Tää on niin tiukka ja jämäkkä ja kaikin puolin sellainen kova ja tinkimätön, että tää on niinku äkkiseltään tai ensisijainen fiilis on, että tää on niinku sähköauto, polttomoottoriauto valeasussa, mutta sitten tää on myöskin kilpa-auto, perheauton valeasussa. Tää on kuitenkin niinku todella tilava tuolla takapenkilläkin. Mun taakse mahtuisin itse ihan helposti istumaan. Akseliväli on tosi pitkä, peräkonttiakin on hyvin. Eli tää on se sama Ioniq. Aika iso laivahan tää on, painaa 2,2 tonnia, mikä on siis aika paljon kuitenkin, koska nyt jos verrataan vaikka uuteen Tesla Model 3 Perfiin, niin se on sitten 300 kiloa kevyen. Ja se kyllä tuntuu. Että se tuntuu sellaisena raskautena. Tää ohjaus on todella kankea tuollaisessa pienessä pyörittelyssä, että se kyllä niinku tekee tästä mun mielestä aika huonon sellaisen käyttöauton. Että mä en kuitenkin tätä, jos ajattelee Suomen olosuhteita, niin joo, sä pääset kesällä ajelemaan radalle muutaman kerran kesässä, vaikka joka viikko jos haluat. Mutta kuitenkin se ratakäyttö varmaan olisi sitten tällaiselle perheautolle se muutama prosentti vuodessa. Niin sitten sä kärsit sen melkein 100% vuodessa tästä jäykästä alustasta, jota saa siis säädettyä, iskuvaimennusta saa vähän pehmeämmäksi, mutta silti se on kuitenkin aika kivikova tää alusta. Mikä siis on ihan hyvä asia tähän kisaseen luonteeseen, mutta sitten, että yhdistetään se sitten tähän perheautoon, niin ehkä tää on sitten vähän tällaiseksi rata-autoksi niin vähän turhan iso. Ei se nyt tietysti isoilla radoilla niin haittaa se iso koko, mutta on se semmoista kankeutta sitten tällaisissa pienemmissä ympyröissä. Mutta ohjaus on siis todella tarkka ja tunnokas. Ei nyt ehkä vielä olla ihan niinku päästä siihen taikanmaiseen maagiseen fiilikseen, mutta kuitenkin tähän perheauton luokkaan niin aika mielettömän hyvä tää on kuitenkin. Ja siis mähän en nyt ole päässyt mihinkään radalle ajaa, mikä on tosi harmi. Hyundai teki hienosti silloin kun se julkaisi tän, niin tuli kyllä kutsu Ahveniston radalle ja siellä esimerkiksi Ylhäisen Miika oli sitten ajamassa, niin käykääs kattoo Miikan videot sieltä
rata-ajosta, mutta kyllä siellä oli aika lailla suut messingillä, kun pääsi vähän kovempaa puikottaa. Mutta mulla ei ole nyt ollut mahdollisuutta ajella mutkasta tietä ihan niin kuin rajoilla, vaan nyt on pysytty kohtuullisissa nopeuksissa ja sitten tuolla Voikosken radalla kyllä päästiin tällaista suoranopeuksia ja hidastuvuuksia testaamaan. Ja ne on sitten taas videon lopussa. Esimerkiksi kokeilin, että mitenkä tää kiihtyy 0–100 ja heti siihen perään jarrutus. Niin kuinka pitkän matkan se vaatii siihen 0–100 ja takas 0. Niin voitte käydä pistää tuohon kommenttikenttään oman arvauksenne, montako metriä siihen vaaditaan. Sitten varmaan olette nähnytkin jo tuon aikaisemman videon, jossa tämä hävittäjäpilotti kävi myös kokeilemassa. Samalla meni häneltä sähköauton neitsyys, niin oli kyllä ihan aidot reaktiot hänelläkin. Ihan hauskasti kyllä nykii toi myöskin tää virtuaalinen vaihteisto, niin sitten tekee sellaisen pienen nykäsyn, eli siis hidastaa kiihtyvyyttä hetkeksi. Eli tuolla virtuaalivaihteistolla sitten kun ajetaan, niin suorituskyky on hieman vaatimattomampi, vaikka kyllä fiilistä on sitten paljon enemmän. Että kyllä se korva, tai siis se ääni, niin se kertoo tavallaan siitä sen hetkisestä moottorin rasitusasteesta, vaikka se nyt on se virtuaalimoottori, mutta se antaa kuitenkin vähän sitä fiilistä siitä nopeudesta myöskin, koska ei sun siellä rata-ajossa ole aikaa katsella mitään nopeusmittaria. Mä en nyt voi sanoa tästä ajettavuudesta muuta kuin, että tää on ihan mieletön. Ja jarrut myöskin, niin tää kyllä pysähtyy kuin seinää. Sen voin sanoa, että tuolla Voikosken radalla, kun yleensä mä lasketaan sinne ylämäkeen ja siellä hidastan, niin no multa loppuu vaan sanat. Meinaa niinku Mayhemin sanoja lainatakseni, niin naama meinaa sulaa päähän, tai no ehkä se jarruttaisi se meinaa irrota päästä. Et kiihdyttäisi takaraivoon sitä varten, ettei aivot lennä takapenkille ja sit taas jarruttaisi joutuu pitää naamaa, ettei se ole tuolla tuulilasissa. Tuo on kyllä huikea peli. No mä en nyt aio näitä tiloja käydä sen enempää läpi, nämä on ihan samat kuin Ioniq 5. Täällä sisustassa on nyt kyllä tietysti nämä ihan mielettömän hyvät penkit ja nyt näissä on niin paljon sivutukea kuin voi ikinä toivoa. Ja lisäksi tähän on laitettu tällainen keskikonsolin tynkä, johon saa sitten vähän polvella nojattua vielä, kun G-voimat sivuttain koettaa sua viedä, niin sä voit vähän tukea ittees tähän oveen ja keskikonsoliin polvillakin. No, penkeissä ei ole sähkösäätöjä, mutta sitten taas toisaalta näistä löytyy tuuletus eli jäähdytys, mikä on kyllä ratahommissa ja dynaamisessa ajossa kyllä ihan hyvä juttu. Ja mittaristot on kyllä makeet, että voi sanoa, että me ollaan tässä Hannun kanssa näitä ihasteltu, että saisi olla niin kuin muissakin autoissa tällaiset mittaristot, että erittäin selkeä ja informatiivinen tämä kuskin mittaristo varsinkin tässä N-asennossa. Täältä näkyy akun lämpötila, etu- ja takamoottorien lämpötilat. No tietysti kierrosluku ja vaihteet ja nopeus. Ja kaikkea pystyy sitten säätämään. Täällä on kyllä niin paljon näitä asetuksia. Että se on ehkä yksi mun kritiikin aiheita myöskin, että tässä on nyt niin paljon tätä erilaista säätömahdollisuutta, että mä menen ihan sekaisin näissä. Niin rengasmeluhan nyt tästä tietysti tulee aika lailla läpi, koska on niin vähän kumia noissa renkaissa. Ja tietysti alustakomponentit on nyt sitten myöskin vähän paranneltu, niin se sitten tuo tätä sisämelua vähän enemmän. Mutta muutenhan tää on aika hiljainen, ettei ole pahemmin mitään tuulen suhinoita. Tässä nyt tuli kyllä tosi sekava tästä videosta, mutta ehkä se myös niinku kuvastaa sitä, että miten tää on nyt saanut mun ajatukset ihan sekaisin, koska tässä on niin paljon kaikkea. Tässähän on myöskin sähköisesti ohjattava tasauspyöristön lukko, jolla voidaan siis ohjata vääntöä ja tehoa sitten etu- tai takapyörille. Sitä voidaan tuolta ihan liukusäätimestä sitten säätää, kuinka paljon menee eteen ja kuinka paljon taakse. Eli tästä voi tehdä ihan täysin takavetosen. Myös täällä oli jotain drift-asetuksia ja sitten tietysti akun lämmityksen optimointia, rata-ajoa tai sitten kiihdytysajoa. Onneksi tää kuitenkin löytyy nämä kaikki mukavat ajoavustimet. Eli voi laittaa
vakionopeussäätimen ja kaistallapitoavustimen päälle ja toimii kyllä tosi hyvin. Että nämä on kyllä, musta tuntuu, että nämä on kehittynyt aika paljon niistä ensimmäisistä, mitä oli. Mutta niin on kyllä kehittynyt nopeusrajoitusvarotinkin. Se on heti kun on 2 kilometriä yli, niin siitä alkaa piipitys. Pitäisikö mun puhua vähän noista sähköauto-ominaisuuksistakin? Ne unohtuu nyt täysin. Ehkä se nyt kuvastaa tätä auton luonnetta, mutta otetaanko vielä pienet ääninäytteet? Pelataanko vähän vielä? Nyt jos katsotaan mikä tässä on ollut kulutukset tällä nyt mä oon ajanut 406 kilometriä ja 26,7 on ollut keskikulutus, mutta nyt tää ei ollut mitenkään kovin tavallista ajoa, että tuolla lentokentällä tuli niitä kiihdytyksiä tehtyä aika monta ja ei ehkä on nyt ihan luotettavia nämä kulutuslukemat ja koska tää oli nyt sen verran lyhyt, niin takas tänne kun mä ajoin, niin toi moottoritiekulutus taisi olla siinä 23 nurkilla ja 24 sitä luokkaa. Eli ei nyt mitään niinku järisyttävän hyvää, mutta ei huonoakaan. Ilmeisesti nyt tää teho vaatii sitten vähän enemmän myöskin elektroneja sinne moottorille. Tai sitten etumoottori on myös koko ajan käytössä. Nyt tässä on se 800 voltin 82 kilowattitunnin akku, eli vähän isompi akku kuin nyt noissa perusionikeissa. Saa nähdä tuleeko toi sama akku nyt sitten kaikkiin ionikkeihin, mutta vähän energiasisältöä on enemmän. Eli tällä nyt pääsee 300 kilometriä. Sellaista ajoa kun tällä nyt tulee ajettua tällä autolla, että ei ehkä ihan niin taloudellista. Mutta se nyt ei olekaan tämän auton se ominaisuus. Sitten tietysti tämä 800 voltin akku latautuu todella nopeasti. Parhaimmillaan nähdään yli 200 kilowattin tehoja, niin silloin se lataustauko on parhaimmillaan sellaista 15 minuutin luokkaa. Ja löytyy V2L eli virran ulosottoa, ajoavustimet, yhden polkimen ajo löytyy. Et sikäli tässä on kyllä nämä ajo-ominaisuudet kohdallaan. Ja sitten tietysti se hinta. Hinta oli pikkusen alle 80 000 euroa ja sitten kun siihen ottaa ainakin tämän sinisen hienon värin ja tuo lasikatto on nyt tässä autossa myös lisävarusteena, niin sitten ollaan pikkusen yli 80 000 euro hinnassa. Se on kieltämättä aika paljon, jos sä saat nyt, jos katsot vaan tehoja ja suorituskykyä, niin esimerkiksi uusi Tesla Model 3 Performance saat noin 30 000, 25 000 euroa halvemmalla paremman kiihtyvyyden, kevyemmän auton, mutta kyllä tässä tätä showta on aika paljon enemmän sitten kuin taas Teslassa. Että onko se sitten hintansa väärti. Jos laskee nyt niitä hevosvoimia per 1000 euroa, niin yksi hevosvoima maksaa nyt sitten jonkun verran yli 100 euroa, kun sitten taas tuossa esimerkiksi MG4 ja Tesla Plaidissa, niin se on noin 100 euron luokkaa se yhden hevosvoiman hinta. No nyt mä löysin täältä sen ääniasetuksen, eli se pitää käydä tässä normaaliajotiloissakin, niin täältä N-Active Soundista pistämässä pois päältä. Sitten sen äänen saa kokonaan pois. Nyt on niinku sähköauton äänet, eli ei ole. Et se tietysti tässä on kiva tällaisessa sähköautossa, jossa on virtuaaliset Polttiksen äänet, että ne saa sitten halutessaan pois. Kyllä se niinku alkaa pikkuhiljaa rasittaa, ettei tällaisen matkaa jos viitti kuunnella sitä ininää. Tää on niin mukavaa tää hiljaisuus kyllä, että kyllä tästä nauttii. Mutta kyllä siitäkin sitten nauttii, kun voi mennä rekanoihin vähän reippaammin. Ja sitten palata taas tähän hiljaisuuteen. Kyllä mun täytyy vielä tällaisena yhteenvetona vielä sanoa, että kyllä tää on ehkä kuitenkin kaikista näistä mun koeajamista sähköautoista se, joka on aiheuttanut eniten tunteita. Se kyllä tulee aika pitkälle tosta äänestä, mutta tulee se nyt monesta muustakin jutusta, että tästä suorituskyvystä ja ulkonäkökin kyllä on sykähdyttävä. Että kyllä tykkään tosta hyvin itsevarmasta keulasta, mikä tässä on. Se kuvastaa sitä asennetta, mikä tässä koko autossa on. Höystettynä sitten sillä pelimäisellä korealaisella huumorilla vielä tuohon päälle. Täytyy sanoa, että on siinä kyllä varmaan ollut hauskoja hetkiä, kun ne on
tätä autoa suunnitellut siellä, kun ne on miettinyt, että miten ne äänet laitetaan ja miltä se pitää kuulostaa. Sitten kuitenkin ehkä vähän, että miksi ne päätyi tuohon Subaru Boxer-moottori ääneen? Miksi ei V10, miksi ei V12? Joo, ehkä tää nyt riittää tästä autosta tällä kertaa. Mä kyllä mielelläni tätä yritän saada vielä vähän pidempää koeajoa ja sitten ehkä vielä talvella. Tai radalle, jos nyt olisi joku sellainen mahdollisuus, että pääsis radalle kokeilemaan. Sitten päästään ehkä vielä vähän nextille levelille tässä hauskuudessa. Et ehkä mun taidot ei nyt ihan riitä tähän tällaiseen asfalttidrifting-ajoon ja nyt ei ollut mahdollisuuksia sitten taas siihen rata-ajoon, niin sikäli kyllä vähän harmi. Tää auto menee kyllä aika pitkälti Suomessa hukkaan. Et jos ajattelisin, että tää on niinku perheautoksi ja käyttöautoksi ehkä vähän epämukava, vähän liian epämukava, vähän liian kisanen. Ja sitten taas sellaiseksi rataleluksi, niin sitä on vähän liian iso. Mitkä on ne vaihtoehdot tällaiselle täyssähköiselle ratalelulle, niin se on Porsche Taycan, se Kia EV6 GT. Mä en nyt sit laskisi jotain EX30 tai Smartia nyt ihan tähän kategoriaan. Ne on ihan selvästi nyt sitten sellaisia käyttöautoja, joihin on nyt laitettu vaan vähän liikaa tehoa. Et kyllä tää on niinku semmonen työkalumainen ja jämäkkä tää koko auton olemus. Vaikka noilla äänillä nyt vähän koitetaan tässä hämätä, mutta kaiken sen pienen korealaisen leikkimielisen shown alla, niin siellä on kyllä, voisi sanoa, että aika pitkälle viety rata-auto, että kyllä nämä ominaisuudet on huikeet. Meneekö ne nyt hukkaa tämmöisessä normaalissa ajossa sitten, niin sen voi jokainen päättää. Nyt katsotaan, että pitääkö valmistajan ilmoittama 3,4 sekunnin kiihtyvyys paikkansa. Me meinataan tehdä se vielä niin, että kun tässä on nyt näitä kaikenlaisia ajomoodeja, niin me ensin kokeillaan tällä manuaalisettingillä, että miten se voisi onnistua sitten se lähteminen niin, että meikäläinen nyt vaihtaa vaihteita mielestään oikealla tavalla, mutta katsotaan, kaikki pitäisi olla nyt niin sportilla kuin vaan pystyy. Ei kai siinä. Painetaan kaasua ja jarru yhtään. Ääni muuttuu heti. No niin, 172 oli tuossa toisella tolpalla, missä yleensäkin on ollut sähköautoilla se 165-179. 3,98. Eli aika paljon jäätiin siitä 3,4 sekunnista. Ja nyt painetaan tosta. Okei. Okei, nyt tää voi lähteä vähän eri lailla, koska nyt toi ääni kuulosti erilaiselta. Tässä on nyt näitä vaihtoehtoja niin paljon. Joo, 183, että oli varmaan niinku 10 kilometriä enemmän nopeutta tossa. 3,49. Sehän oli hyvä. No niin, nyt otetaan ilman ääniä. 3, 2, 1. Aika hyvin nykäsee tuossa alussa. Ja Parma pysyy hetken aikaa vielä tuulilasissa kiinni. 186 oli nyt. Ja se oli 3,39. Kyllä. Kun otettiin äänet pois, niin vielä tuli 10 lisää tai 10 lähti pois ajasta, kun ei kulu energiaa hukkaa sellaiseen turhaan äänen tuottamiseen. Mutta kokeillaan vielä kerran. Halutaan toistaa tämä. Kyllä lähtee, kyllä lähtee. 180 oli siinä. On kyllä hyvän tuntuiset jarrut. 3,4. Spot on. Kyllä kellon tarkkaa työtä nyt tekee
korealaiset tässä hommassa, että mut nyt kokeillaan siis, mä katon mittarista 100 kiihdytykseen ja sitten pysäytetään. Katsotaan paljon, että kamat lentää. Se oli siinä. Aika tiukka. Paljonkohan siihen meni? Katsotaan. Jaa, ei tää nyt ihan 100 metriä mennä. Ei pahemmin mustaa viivaa näy. Tuossa vähän ihan niinku lopussa on näköjään. No niin, ja sitten otetaan uudestaan. Mitäs toi sanoi toi meidän kiihtyvyysanturi? No se on nyt valmiina taas lähtöön. 3, 2, 1. Nyt kyllä meni vähän vielä lyhyemmän. Auton mitan lyhyemmäksi meni. Käydään ihan mittaa, paljon tässä meni. Mä sanoisin, että 105 metriä. 105 metriä ja 0-100 ja 0. Nyt täältä vähän näkyy kyllä tuo, koska tuo jarrutus on alkanut tossa. Mutta ihan mielenkiintoista, kyllä uskomattoman hyvin kyllä pysähtyy, kun tuuppaa jarrulapun lattiaan, niin kyllä pysähtyy. No niin, eiköhän se nyt riitä tälle kerralle. Uskotaan, että hyvin kiihtyy ja hyvin pysähtyy. Ja käykää kommentoimassa, mitä tykkäsit Ioniq 5N:stä. Voisiko olla teille sopiva ratatykki, sähkötykki, vai onko liian pelimäinen? Käy kommentoimassa, käy tykkää videosta ja käy tilaamassa kanavaa ja palataan seuraavaan videolla. Bye bye!